Niin, Shabbat shalom kaikille, ja taas on uusi Shabbatti edessä. Valitan vähän, että viime viikolla oli erikoiskummallinen ohjelma ja ei kerta kaikkiaan oikein voinut pysähtyä näihin tavallisiin tehtäviin, joita teen. Mutta Herra auttaa meitä jatkamaan nyt. Tämä koronaohjelma täällä Israelissa on varmaan aika erilainen kuin esimerkiksi Suomessa ja monissa muissa paikoissa, niin jotkut ihan yksinkertaiset asiat vie tuntitolkulla aikaa ja pitää tehdä monta mutkaa, ja en mä sano tätä valittaakseni, mutta todetakseni, että elämä on paljon mutkallisempaa nyt, mutta kyllä Jumala auttaa ja tasapainottaa. Kaikki menee niin koneellisesti ja näin. Laitteen kautta ei pääse pankkeihin enää, jos ei ole tilattu aika. Pitää osata se systeemi, miten se tilataan tietokoneella. Ja meikäläinen ei oikein osaa näitä. Eli postitoimisto menee samaan systeemiin. Okei. Tämä mun nykypolvelle ehkä ei ole niin ongelmallista, mutta meikäläinen kun kasvoi nuorena, niin jos oli jano, niin vesi piti itse vaijerilla vetää kaivosta, ja jos oli kylmä, niin itse teet polttopuut ja paneet uuniin tulen. Ei ollut keskuslämmityksistä puhettakaan eikä vesijohdosta. No nyt sentään oli sähkövalo, se oli. Ja toinen juttu, mikä oli radio. Nämä kaksi ihmettä ei ollut kyse. Puhuttakaa televisiosta, eikä puhelimista, eikä tällaisesta hienouksesta. En mä niissä kasvanut. Et nyt meikäläiselle tämä koronamaailma on aika pitkä venytys mun askeleessani. Mutta kyllä Adonai auttaa. Ja joka maa tekee nämä asiat vähän eri tavalla, mutta mä tarvitsen todella Jumalaa nyt tässä tilanteessa. Mutta mennäänpä tähän asiaan, mistä aiottiin vähän puhua. Tehän muistatte sen niin sanotun sanoman, enkelin sanoman, jota jouluevankeliumiksi kutsutaan. Evankeliumiksi kutsutaan. Kunnia Jumalalle korkeudessa ja maassa rauha ihmisten kesken. Ja suomalainen teksti sanoo, että joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Aramea ei sano näin. Aramea sanoo näin. Kunnia Jumalalle korkeudessa ja maassa rauha ihmisten kesken, joille hänellä, siis Jumalalla, on hyvä sanoma, joka voi kääntää ihan hyvin evankeliumi, joita kohtaan hänellä on evankeliumi. No, tämäpä on hyvin evankelinen, totuudellinen sana. Joita kohtaan hänellä on hyvä uutinen, on myöskin toinen tapa, oikea tapa kääntää tämä aramealainen teksti. Ja tämä Luukkaan aramealainen teksti on tietääksemme maailman vanhin teksti. No niin, evankeliumi. Paavali itse sanoi siellä puheessaan, että se, joka levittää evankeliumia, hänen tulee elää evankeliumista. Elää evankeliumista. Kyllä hän tarkoittaa sitä myöskin, että voi saada elantonsa siitä evankeliumista, eli jokapäiväisen leipänsä siitä sanan levityksestä ja sen opetuksesta. Mutta minä uskon, että sillä on sisäisempi merkitys myös, että tämä sisäinen elämä elää evankeliumista, hyvistä uutisista. Elänkö minä tänään hyvistä uutisista? Annanko minä itselleni tätä armoa? Otanko minä sitä jatkuvasti vastaan niin, että siitä syntyy halu levittää sitä muille?
Minä en usko siihen, että jos on semmoinen tuntuma, että on niin kuin vaan vaatimus tässä asiassa, eikä ole elämä itse sitä Jumalan rakkauden ja totuuden, armon, täytetyn työn evankeliumi, jos ei sitä itse tämä sisäinen elämä ota ravintoa jatkuvasti tästä vapahtajan yhteydessä, niin minä en usko, että se oma yritys sillä kovinkaan pitkälle pääsee. No, meillä on kokemuksia siitä, kun ollaan itse yritetty ja se ei olla hengen virrassa. Mutta silloin kun me ollaan, kuulkaa ystävät, hengen virrassa, siinä on ihan eri sävy. Haluaisinkin ottaa tästä Filippiläiskirjeen esimerkin. Filippiläiskirje on hyvä kirje. Ja siellä toisessa luvussa sanotaan, ai mulla olikin englanninkielinen käännös tässä edessä, ei ollut suomenkielistä käännöstä. Olisi pitänyt hakea se, mutta tämä Filippiläis 2:16 sanoo, että tarjolla pitäen elävän sanaa, ja englantilainen on niin kuin, että pidätte esillä elämän sanaa. Ja se edellinen jääpuu siitä, että me loistamme tämän kurjan sukupolven keskellä niin kuin valot ja tähdet, valkeudet tai tähdet maailmassa. Tämä on hyvin lähellä sitä Jaakobin kirjan ensimmäisen sanan sanomaa, jossa puhutaan valkeuksien isältä. Hän ei ole tähtien isä, hän on fyysisten tähtien luoja, mutta me olemme niitä valoja, joille hän on isä. Tämä on ihmeellinen asia. Tietysti Daniel 12 ja 3, siellä on hyvä sanoa, että jotka on viisaita, ne loistavat niin kuin taivaan vahvuus, jotka johtavat monia vanhurskauteen, saattavat monia vanhurskauteen, niin kuin tähdet maailmassa. Se on muistaakseni Daniel 12.3. Tämä on valtava sanoma. Tämä on valtava sanoma. Täten kun me olemme, pidämme tarjolla elämän sanaa. Se on sama ajatus, mikä on aramealaisessa tekstissä tällä tavalla, että te olette itse elämän paikalla. Ja se kuvaus on niin kuin siitä, että me olemme niin kuin elämän virrassa. Kun me olemme siinä elämän virrassa, niin se elämä opettaa meitä, miten jakaa tätä sanaa. Se elämä loistaa. Nyt on tämmöinen asia, että meillä ihmisillä voisi olla semmoinen niin kuin lihallinen pelko, väärä pelko, että me vältettäisiin niitä paikkoja, jos on suuri tarve, ja sitten me ei sillä tavalla loisteta sitä, kun me emme mene sinne paikkaan, missä sitä valoa tarvitaan. Herra, auttakoon meitä, että näin ei tapahtuisi, vaan me menisimme niin kuin Herran johdatuksessa juuri sinne, missä sitä valoa tarvitaan. Tällä hetkellä täällä Israelissa on nyt kovat mielenosoitukset. Niitä on ollut jo viikkokaupalla, ei yhden viikon ajan, vaan monien viikkojen aikana, jossa tehdään kovia vaatimuksia pääministerille ja vaaditaan, että hän luopuisi virastaan ja kaikkea tällaista. Ja samalla kun tämä tapahtuu, niin yksi näistä arabivaltioista juuri suostui rauhansopimukseen Israelin kanssa, jota ei ole vielä allekirjoitettu, mutta siitä tulee iso asia, jos se toteutuu ja se ei liene sitten viimeinen arabivaltio, joka tulee tekemään rauhaa Israelin kanssa. Tämä ilmeisesti tulee toteuttamaan suurta kuviota tässä Lähi-idän tilanteessa. Mutta samalla kun nämä mielenosoitukset on päällä ja näitä asioita tapahtuu, niin ystäväni täällä paikallinen
pohjois-israelilainen uskova, arabiuskova, hän sanoi, että he kävi siellä mielenosoituspaikalla ja he havaitsi, että siellä on hyvin paljon ihmisiä, joita kiinnostaa keskustella, niin sanoi hänelle, että joo, lähdetään ihmeessä, lähdetään katsomaan, mitä siellä on ja valmistaudutaan siihen. Ja meitä oli sitten kolme, siinä oli meitä kaksi miestä ja yksi sisar. Menimme eilen sinne. Se oli hyvin mielenkiintoinen tilanne. Se oli kirjaimellisesti tarjolla pitäen elämänsana. Istuttiin siinä vaan ja ihmisiä menee ohi sieltä ja täältä. Ja me tiedetään, että normaalissa olosuhteessa Jerusalem on ihan erilainen kuin Tel Aviv näissä asioissa. Mutta se tilanne siellä, jossa jokainen sanoo mitä haluaa ja huutaa mitä haluaa, toiset kovaäänisissä, toiset ilman kovaäänisiä. No se on semmoinen paikka, jossa kaikkia asioita voidaan puhua. No niin, mekin tehtiin ja kysyttiin ihmisiltä, että mitä te esitätte tässä ja miksi te olette näin vihaisia pääministerille, eikö me kaikki olla syntisiä ja tuli aivan mahtavia keskusteluja. Ja jopa ihan 10 ihmistä, mutta lähelle sitä otti kirjallisuutta mukaan. Jonkun kirja sen halusivat ihan ottaa. Ja me oltiin vaan siinä ja keskusteltiin ja puhuttiin, että mitä me ollaan löydetty. Ja me huomioitiin se, että oli kahden tai kolmenlaisia ihmisiä. Oli semmoisia ihmisiä, joilla oli niin paljon vihaa, suuttumusta. Niille oli melkein mahdotonta puhua. Melkein mahdotonta. Mä kyllä yritin, mutta se ei mennyt pitkään. Sitten oli sellaisia ihmisiä, jotka oli todella, englanniksi sanotaan sen disappointed, niin kuin turhautuneita, lopullisesti väsyneitä, turheutuneita ja pettyneitä. Pettyneitä kaikkeen. He kokivat, että ei enää tiedä, mihin voisi luottaa. Enkä mä nyt tässä kritikoi heidän sanomaansa, että se oli oikeudellinen tai ilman sitä, mutta mä vaan totean, että se oli heidän kokemuksensa. Sitten oli sellaisia ihmisiä, jotka ei oikein niin tienneet mitä. Ne oli niin joukon mukana siellä huutamassa ja tällä tavalla. No niin, näihin tilanteisiin ihmisiä, jotka on kokeneet pettymystä ja ne, jotka on niin sekannuksessa, niin ne kuuntelin hyvin sitä, että eikö me kaikki olla syntisiä, eikö meidän kaikkien pitäisi katsoa myös tämän takin sisälle ennen kuin me aletaan muille puhua asioita. Ja nämä ihmiset kuunteli. Toinen asia oli se, kun kaikki oli jotain tiettyä ihmistä vastaan tai puolella, niin me sanottiin, että me ollaan kaikkien ihmisten puolella, koska Jumala on kaikkien ihmisten puolella. Me ollaan kyllä vääryyttä vastaan, mutta me ollaan samalla vääryyttä vastaan itsessämme. Mutta Jumala on kaikkien puolella. Katsotaan, mitä Jumala sanoo. Miten maailmaa voisi muuttaa, mutta ennen sitä, miten ihminen voisi muuttua. Tämä oli jotenkin se asia, josta voi lähteä puhumaan. Ja se pohjoisen Israelin ystävämme Tofik oli erittäin taitava siinä, kun hän puhui omasta taustastaan, millä tavalla hän tuli tähän sanomaan. Tarjolla pitäen elämän sana. Ystävät, kaikilla meillä on oma lahjamme. Kaikilla meillä on oma tapamme. Kerran tapasin kirjakaupassa pastori Kimmo juutilaisen. Kimmo sanoi tälleen hyvin kauniisti. Hän sanoi, että jokaisella on oma tapa viedä sanomaa. Toiset tekee sitä verkoilla ja toiset katiskoilla. Hän sanoi, että minä teen sitä pilkkiongella.
minä olen evankeliumin pilkkionkija. Hän meni sitten sinne puutarhahaudalle ja hän löysi sieltä erään turistin, joka etsi vastauksia. Muistaakseni tämä turisti oli Japanista kotoisin. Ja hän johdatti tämän eksyneen tai etsivän japanilaisen pelastuksen tuntemukseen Jumalan avulla. Valtava. Pastori Matti on taiteilija evankelista ja lähetystyön uranuurtaja todella, mutta siis taiteilija evankelista. Hän tekee sitä taidolla, jolla hän herättää kysymyksiä. Se on hänen pilkkiongintansa. No se ei ole pilkkiongita, se on jo verkkokalastusta tai vähintään katiskakalastusta tai tällaista. No niin, meillä kaikilla on se oma lahja. Millä tavalla me pidämme tarjolla omalla tavallamme elämän sana? Kun me sitä tehdään yhdessä, yhteisenä ryhmänä, siinä on enemmän niin kuin voimaa, mutta mä haluaisin rohkaista itseäni ja kaikkia meitä. Että se ei rajoitu siihen, kun on muita. Mutta jos on mahdollisuus, niin kannattaa tehdä sitä yhdessä. Kannattaa levittää sanomaa yhdessä muiden kanssa. Siinä on enemmän voimaa. Ja yksi asia, joka estää tätä sanomaa messiastotuutta enemmän kuin kenties mikään muu, on uskovien keskinäiset riidat. Jopa uskovien yhteisöjen keskinäiset riidat. Olkaamme rauhantekijöitä. Meillä on varaa siihen, että meillä olisi mitään muuta asennetta kuin Messian asenne, koska se voi saada aikaan sen, että joku ihminen jää pelastuksen ulkopuolelle, koska hän saa täysin väärän kuvan asioista. Vaikka meillä olisi miten hyvä ja rohkea tapa esittää asioita, mutta jos meillä ei ole Messian asennetta, silloin koko asia on pilalla ja menee pilalle. Miksi mä näin kovasti tästä puhun? Ehkä siksi, että mä oon nähnyt elämäni aikana sitä. 1 Pietari 3, sitten täällä puhutaan siitä, että jakeessa 14 siitä, jos me kärsimme Herran tähden, vanhurskauden tähden, niin me ollaan onnellisia, autuaita, ei pidä pelätä näiden ihmisten terrorisointia, pelottelua. Mutta jae 15, että pyhittäkää Herra Jeesua, Herra Jumala, sydämissänne. Ja olkaa aina valmiita antamaan vastaus jokaiselle, joka kysyy sitten sen toivon perustaa tai syytä, joka on teissä, nöyryydellä ja pelolla. Mikä jae? Joku voisi sanoa, että mut kun eihän ihmiset kysele meiltä mitään, että eihän ne halua kysyä. Onko se noin? Mä melkein sanoisin näin, että jos me pyhitetään oma sydämemme Herralle, hänen olohuoneekseen. Jos me sanotaan hänelle, että anna minulle se herkkyys ja ymmärrys ja käsitys, että miten sinun on hyvä olla minun sydämessäni. Johdata minua kaikissa asioissa, siinä mitä minä luen ja kuuntelen ja rukouksessa ja harrastuksessa ja kaikessa. Anna minun elää sinun evankeliumistasi, sinun sanomastasi, sinun hyvyydestäsi. Anna minun pitää sydäntäni sinun olohuoneenasi, että se on pyhitetty sinulle. Tällä tavalla, kun hän saa sijaa meissä armollisella ja pyhällä läsnäolollaan, niin silloin meidän elämämme on erilaista kuin muilla ihmisillä. Varsinkin kun tulee se paine, mistä edellisestä jakeessa puhutaan, paineiden alla hänen
siinä helposti liha tulee esille ja oma minä tulee esille. Ja vaikka mikä tässä sitä armoa tarvitaan, niin jos meillä on sitä nöyryyttä, me sanotaan anteeksi, tuli sanottua liikaa tai annetaan tilaa toisille, eikä mennä kyynärpäätaktiikalla eteenpäin, niin nämä on juuri ne tilanteet, joissa Herra tulee näkyviin meidän elämässämme. Ja ihmiset tulee kysymään. Joskus ne kysyy sanomatta sitä kysymystä. Muuten on semmoinen palvelutehtävä myöskin kuin kysymysten herättäminen. Minä ystävystyin Arthur Blessedin tämän ristinkantajan kanssa, kun hän oli täällä Israelissa ja oli tilaisuus hieman kantaa ristiä hänen kanssaan. No monet ihmiset on sitä tehnyt, mutta se oli etuoikeus. Ja tämä veli toimii sillä tavalla, että hän kiertäessään maailmaan, niin hän aina herätti kysymyksiä. Kun hän meni muslimimaihin, niin kun tuli rukoushetki, niin hän meni sinne kasvot maata kohti rukouksia, kun muut meni, mutta hän ei kääntynyt samaan suuntaan kuin viistoon. Ja sitten ne sanoi ne muut ihmiset sinne hänelle, että joo, oot säkin muslimi, me ei tajuttu. Hän sanoi, en minä ole muslimi. Sitten sanoi, että miksi sä käännyt tuohon toiseen suuntaan? Hän sanoi, minä käännyin kohti Jerusalemia. No mitä sinä uskot? No, kiitos, että kysytte. Sitten hän kertoo. Käveltyään ympäri maailmaa risti olkapäällään, kaikkien maiden ja asuttujen alueiden ja saarten läpi, niin hän herätti kysymyksiä. Ja siitä tuli valtavia tilaisuuksia kertoa hänestä, joka kantoi ristiä. No, ehkä se meille ei ole samalla tavalla, ainakaan täällä Israelissa tämä ei ole se tyyli välttämättä kantaa ristiä. Se risti kannattaa sillä tavalla, että kuollaan enemmän Jumalan voimasta omalla minälle. Mutta kysymyksiä, herätetään kysymyksiä. Ja me voidaan myös kysyä ihmisiltä kysymyksiä. Sitten olla valmiita antamaan sitä sanomaa toisille, mistä me itse eletään. Kun me seisotaan elämän paikalla. Elämän virrassa ja pidetään tarjolla elämän sana. No, tämä tarkoittaa sitä, että meidän tarvitsee ja tulee ja pitää ottaa aikaa siihen, että me seurustellaan Herran kanssa. Kahden kesken. Vaikka me kuunnellaan saarnoja, minä ainakin kuuntelen, mutta me otetaan myös aikaa Herran kanssa, kahden kesken, ja herätellään ihmisten omaa tuntoa. On tilanteita, joissa Jumala voi lähettää meidät johonkin, jossa me kerta kaikkiaan pitää herättää ihmisten omaa tuntoa, koska ne ei tiedä tarvettaan. Se mieluinen tilanne on se, niin kuin on Luukas 4:18, että Herran henki on minun päälleni, koska hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Jos on ihminen, joka on hengessä köyhä, niin köyhä, että hän tietää oman tarpeensa, tämähän on se mieluinen ja se hyvä tilanne. Mutta aina ei näin kuitenkaan ole. Myös tilanteita, jossa Jumala kutsuu meidät herättelemään sitä ihmisen omaa tuntoa ja niin kuin kolkuttelemaan sitä ovea, että tajuatko, mikä on sinun tilasi. Yksi kanadalainen vankilatyöntekijä, hän teki montakin asiaa, mutta hän teki vankilatyötä. Hän meni vankilaan puhumaan näille vangeille. Itsekin olen joskus saanut olla vankilassa useankin kertaan kertomassa hyvää sanomaa. Ja kerran nähtiin se ihme, että eräs pyttyvanki otti vastaan evankeliumin.
sinne ihan meidän edessämme ja se oli valtava, valtava tilanne. Valtava tilanne. Mä olin silloin 16-vuotias, vaan kumme se oli. 16-vuotias taisin olla silloin, kun se tapahtui. No niin, mutta tämä kanadalainen veli meni sinne vankilaan puhumaan ja hän aloitti puheensa näin, että kuulkaapa nyt, ystävät täällä, jos mä alkaisin puhua teille, että varastaminen on pahaa ja murhaaminen on pahaa ja kaikki tämä, niin te kaikki sanoisitte aamen tähän ja kaikki sanoisitte, näinhän se on, oikein puhut mies. Mutta minäpä sanon nyt tällä tavalla, kun sinä katsot näitä muita ihmisiä tässä lähellä, ja sinä sanot, että okei, toi on tehnyt, minä olen kyllä tehnyt tätä, mutta tuo teki jotain vielä pahempaa. Mä kyllä ryöstin pankin, mutta mä en ikinä kavaltanut kavereitani niin kuin tuo kundi tossa. Et se asia, missä ikinä sinä sanot, että mä en ainakaan ole ton kaltainen, vaikka olen syntynyt. Tämä on se asia, mistä minä kutsun sinua parannukseen tänään. Sinulla on oma hyvyyttä siellä. Ja sellaisella sydämellä ei kuulkaa päästä Herran eteen, vaan pitää siitäkin nöyrtyä sanoa, että Herra, sinä kannoit tämänkin sen ristillä. Tähän tyylinä puhu. Kun hän sanoo tämän sanoman, niin ihmiset tuli vihaseksi. Ne oli niin samaa mieltä kaikkien muiden asioiden kanssa, kun hän pani sormensa siihen kipeäseen kohtaan. Monet ihmiset tuli vihaseksi. Aivan niin kuin tämän Luukkaan 4, kun Herra alkoi sanoa siitä, että minä olen tullut kaikkien ihmisten tähden, sen, niiden muukalaisten. Ja Israelissa oli monia pitallisia, mutta Jumala halusi pelastaa tämän vihollismaan sotaa. Tämän sotapäällikön, vihollismaan armeijan päällikön, hän halusi parantaa pitalista. Silloin ihmiset suuttu, koska siellä alla on se oma vanhurskaus, se pohjaton itserakkaus, oma vanhurskaus. Kyllä minä en ole sentään niin kuin nuo muut. Kyllähän mä syntinen olen. Mutta en sentään niin kuin tuo toinen. Tällä tavalla Jumala voi auttaa meitä siis antamaan esimerkiksi esimerkin omasta elämästämme, että mulla on ollut omaa hyväisyyttä ja tätä itsevanhurskautta, mutta Jumala näytti sen minulle, senkin kurjuuden, joka on vielä suurempaa syntiä kuin ne muut synnit, kun oman itteensä nostaa toisten yläpuolelle. No niin. No miten vaan, mutta mennään vielä hetkeksi tähän Luukas 4:18. Herran henki on minun päälläni, koska hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Rukoillaan tätä, Isä, auta meitä löytämään näitä köyhiä, hengessä köyhiä, tarpeellisia, väsyneitä kanssamatkustajia. Anna meidän panna öljyä heidän haavoihinsa tai sitä Gileadin balsamia, sitä mitä he tarvitsevat. He eivät tarvitse kovaa sanaa, he tarvitsevat sellaista kutsuvaa hyvän paimenen ääntä. Ja sitten hän on lähettänyt minut parantamaan särjettyä sydämiä. Anna Herra meille erottelukykyä, viisautta, kun me kohdataan särjettyjä sydämiä. Anna meidän kohdata heidät sinun sydämelläsi, sinun tavallasi, sillä nöyryydellä, josta Keefa eli Pietari puhui, että me vastaamme ihmisille pyhällä pelolla. Eli emme mene edelle sinun sanasi, mitä sinä sanoisit heille. Lohduttavassa evankeliumissa, että se on täytetty.
sitten saarnaamaan vapautusta vangeille. Herra, tähänkin me tarvitaan sinun henkesi apua, voitelua, että se varmuus tulee meidän sanamme läpi, että ihmiset näkee, että ne vankilat, joissa he ovat, niissä on paperiseinät. Että sinä olet voittanut jo vihollisen. Tämä vihollinen, sielun vihollinen on niin kuin Goliat, jolta on jo pää murrettu. Vihollinen on voitettu vihollinen. Ja sitten silmä voidetta niille, jotka ovat sokeat, niin kuin sinä paransit, Herra, sokeita. Sinä annat ne silmät hengellisestikin sokeille. Sinä voit parantaa fyysisesti sokeita, mutta myöskin annat hengellisesti sokeille silmät nähdä vapahtajan. Uskalluksen katsoa syntien sovittajan. Uskalluksen katsoa hänen, joka täytti sen, joka julisti sieltä Meshalem, se on täytetty ristiltä. Se on täytetty, se on loppuun asti viety, kaikki on maksettu, kaikki on tehty täydelliseksi. Ja sitten vapauttamaan ne, jotka ovat, miten tämä käännetään, rikki lyötyjä, sen voisi kai näinkin kääntää. Ja sitten julistamaan Herralle, Herran otollista vuotta. Mikä on Herran otollinen vuosi? Se on jubileon vuosi. Se on se vuosi, jossa julistetaan. Nyt on vapaus jo voitettu. Hinta on maksettu. Jossa jokainen pääsee takaisin perintöihinsä. Nyt vihollisen voima on niin murrettu, että vihollinenkaan ei pitää enää ketään vankeudessa, koska ei tarvitse enää velkavankeutta, velat on maksettu. Velat on maksettu ja Jumalalle on kaikki mahdollista. Jumalalle me ei mikään ole vaikeaa nyt. Tämä on valtava asia. Jumala, näytä meille tämä evankeliumin hyvän sanoman voima. Anna meidän elää siitä voimasta. Johdata meidät niiden tykö, joille sinä olet valmistanut meille ne valmiiksi tehdyt työt, että me saamme tarjolla pitää tätä asiaa. Sitten varjele meitä omassa voimassamme liikkeellä olemisesta. Auta, ettei me toimittaisi lihallisella tavalla. Annat meille sen rohkeuden hengessä, mutta samalla viisauden, niin kuin sinä olit maapäällisessä elämässäsi. Joskus olit hiljaa, joskus huusit, joskus puhuit tällä tavalla, joskus toisella tavalla. Me saamme olla siinä elämän virrassa, tarjolla pitää tätä elämän sanaa. Sitten autat meitä pois niistä vääristä konsepteista, jos me ajattelemme, että emme me kykene siihen ja tähän, ei me kyetäkään. Mutta kun me ollaan keskittyneitä tähän elämään, jossa me elämme, ja kenties jonkun muun kanssa, yhteistyössä tai ryhminä, kun me olemme mukana, me olemme osana tätä valonlevitystä. Tämä on valonlevitystä. Kaikilla tavoilla. Mä vielä annan yhden esimerkin, amen. Yhden pienen esimerkin, mä muistan, kun oltiin erittäin nuoria, sellaisia kaksikymppisiä, niin mä muistan siinä kyläyhteiskunnassa, jossa olin, tai naapurikylä mieluummin, niin siinä meillä oli muutamia nuoria uskossa olevia, ja me mietittiin, että miten tätä sanomaa voisi niin kuin levittää, ja sitten siellä oli yksi meitä, joka sanoi näin, että se yksi tyttö sanoi näin, että tuolla on se vanhempi pappa, joka on aina niin surullisen näköinen, ja se, sillä on varmaan olohuone tai
keittiö täynnä vanhoja kaljatölkkejä, joita se ei jaksanut heittää ulos. Ja hei, mennään tarjoamaan sille pientä apua. Lähdetään porukkana. Okei, me vedettiin sinne, mentiin sinne, monta meitä oli, 3-4 nuorta, vähintään 3-4, muutama meitä oli. Mentiin sinne pokkana ja sanottiin, että me haluttaisiin tehdä tämmöinen tarjous. Saataisiko siivota tämä teidän kortteeri tuossa? No, tämäpä olisi hieno juttu, sanoi mies. Okei, näytät vaan, että mitä saa heittää ulos. Ja sitten heitettiin kaljatölkit ulos, roskasäkkeihin vietiin ulos, pantiin luuta liikkeelle ja vesijämpärit ja ratit liikkeelle ja lattiat puhtaaksi ja pöytä puhtaaksi. Ja tuli komea lukaali siitä pölyisestä huoneesta. Sitten se mies innostui niin kovasti, niin se meni kylälle levittää sitä, että näillä ihmisillä oli vakaumus. Nämä on tosi vakaumuksen ihmisiä. Ne tuli ilmaiseksi mun huoneen puhistamaan. Ja kyllähän me sille sanottiin jotain sit siitä, että miksi me tehdään sitä, että mikä on tämä voima meidän elämässä. Mutta ei me yritetty liikaa sanoa. Se asia puhui. Mä en tiedä, mikä on sinun tapasi toimia, mutta Jumala auttaa meitä kaikkia. Ja silloin, kun ei ole muuta toimintatapaa, rukous aina toimii. Ei ikinä heitetä tätä pois. Kiitos, hyvä Jumala, että sinä meitä kurjia käytät. Ja me saadaan olla myös sinun kirkkautesi valon kantajia. Lihassamme ja itsessämme ollaan kurjaa, mutta sinussa me ollaan kaikkea muuta. Me ollaan enemmän kuin voittajia sinussa. Siunaa jokaista omasi olemaan valonkantajia. Ettei kenelläkään olisi mitään vihaa eikä kaunaa ketään toista kohtaan. Sinun nimessäsi. Autathan meitä tässä. Vapahtaja Jeesuan nimessä. Amen.